no sulla, sulla täytyy olla faktaa siitä. Se, mä en se tästä asiasta minkä takia? Tässä on nyt parhaa tietoa, johonka ihan fiksut ihmiset. No, no sulla on varmaan, sitä, sitä, sulla on varmaan se, sitä oikeaa tietoa. Mä oon tiedeministeri. Mä luotan tieteen tekijöihin ja lääketieteen asioihin. No ei, niitä, ei sitä tiedettä ole, ei sitä tiedettä ole vielä, vielä ei ole. Sinä olet ministeri ja kansalla töissä. Äläpä karkaa minnekään. Äläpä karkaa minnekään. Ja sitten NATO, mulla on NATOsta kans kysyttävä. Saanko mä kysyä välillä? Kysypä. Joo, hei, nyt tämä keskustelu riittää, mä en sun kanssa jatkaa näyttää enemmän. Ja mihinkä sinä sieltä tulet? Ja sitten, että sinä blokkailet ihmisiäkin vielä sosiaalisessa mediassa. Ministeri taas on ihminen ja blokkaa ihmisiä, niin se minusta on aika hävytöntä. Ole hyvä ja lopeta. Se on aika hävytöntä. En minä lopeta, kun se on faktaa. Se on faktaa olemassa. Niin, kyllä minä sanon. Kertoa kantani tässä. Saat. Voit kertoa mulle, mä vaan kuunnella. Joo, mutta kun hänkin on paikalla. Niin, kyllä. Niin. Joo, onko hän joku yli-ihminen? Niin, totuuksia ei halua kuunnella. Niin. Tälläkö te luulette ääniä saavan ihmisiltä? Että te laitatte kahteen kastiin, että on esimerkiksi tuon koronarokotteen suhteen, niin toiset on niinku semmoista saastaa ja toiset on sitten, jotka on ottanut rokotteen, niin nekö on sitten keskustan mielestä niitä hyviä ihmisiä? Niin. Minä en keskustan kannasta tiedä. No, minkä takia siis te tulit tähän, että sinun kanssa voi keskustella ja hänen kanssaan? Sen takia tämä on poliisia, jos sä häiritset tätä vaalityötä tässä näin, niin mä poistan sut paikalta. Mihinkä perustuit? No, lakiin perustuen. Kyllä, tämä on yleinen paikka, niin et sinä voi minua poistaa. Minä asiallisia kysymyksiä esitän, niin ei minua voida joo, poistaa. Joo, mutta sitten jos et esitä enää asiallisia kysymyksiä. No minä olen esittänyt johon kenelle saanut vastausta. Joo, no se rupesi pikkasen hänen mielestään menemään epäasialliseksi. Ai jaatte ministerin ei tarvitse semmoisen vastata, niin. En sitä sanonut vaan niin, että täytyy pysyä keskustelussa rauhallisesti. No minähän olen pysynyt rauhallisen. Vähän rupesi tuossa jo sillä lailla sen verran äänenpainon nousemaan. Ja sekö sinun mielestä on, mihinkä se viittaa sitten? No, ministeri sanoi, että hän ei halua teidän kanssa enää keskustella, niin jos anna ministeri olla rauhassa, niin silloin minä johon siihen puuttuu. Minähän en ole siihen. Hänhän on tässä vapaa, niin kuin minäkin olen ja kaikki muutkin. Meillä on vapaus tässä ollut julkisella paikalla. Ja sitä varten hän on minun tietääkseni tullut tänne kuuntelemaan ihmisiä. Niin se on kumma, että sitten ei kuunnellakaan ihmisiä, kun esittää vähän tiukempia kysymyksiä. Niin. Asiallisena pitää pysyä. No minä olen kyllä pysynyt hyvin asiallisena. No siitä voi olla sitten montaa mieltä. Jaatte, se on vain yksi kanta, joka on oikea. Niin. Ministerin kanta on oikea. Minusta ministeri on kansalla töissä eikä päinvastoin. Kuka sen on sinne äänestänyt? Kansa. Eihän itse ole sinne. Niin. Niin kyllä äänestäjillä on oikeus tittää kysymyksiä, vaikka ne olisikaan niin mieltä ylentäviä ministerin kannalta, niin ja pitääkin niin kysyä kansalaisilta. Kysy Janne sen poliisin nimeä. Joo, mikä sinun nimi on? Mitä se tähän liittyy? No kyllä se liittyy, se liittyy aika paljonkin, jos sinä meinaat ajaa minun julkiselta paikalta pois, että minä sain sitten kysymyksiä. No, kerro nyt nimen. Viranomaisella on velvollisuus kertoa, jos sitä kysyt. Niin. Pyydä, että näyttää virkamerkin poliisikortti. Joo, no joo. No, tämä on kummallista politiikkaa nykypäivänä, kun saa esittää mielipiteitä ja kysymyksiä. Saa mielipiteitä ja kysymyksiä esittää, mutta ne pitää olla sillä lailla asiallisia. No sehän, minähän olin asiallinen, et sinä voi muuta väittää. Oletko itse muuten ottanut koronarokotteen? Olen. Ja monta? Kaksi. Ja terveen olet vielä ollut? Kyllä. Jaa, kuulostaapa omituis. Enkä. Tiedän nimittäin aika montakin kaveria, jotka ei ole ollut terveenä sen jälkeen, kun piikki otti. Minä en ole ottanut, eikä mulle tule kukaan semmoisia laittamaan, jos siitä lähdetään liikenteeseen. Että koronaa sairastanut.
Ei ne ole säästöstä. Se on hyvin sitten onnistuttu välttämään. Niin, sen poliisin pitäisi tutkia kansanmurhaa eikä häätää kansalaisia häiritsemästä ministereitä. No näin, minäkin olisin ymmärtänyt, mutta näköjään ei. Tämä on diktaattorin maa, tätä Pohjois-Korea halkutaan diktaattorin maaksi, mutta tämä on vielä paljon pahempi.